Moikka! Tervetuloa tänne pienelle video-oppitunnille ja tänään me puhutaan perusasioita mielipiteestä eli mielipiteen ilmaisemisesta. So, hi and welcome to this lesson, and today we're going to be talking about how to express an opinion in Finnish. So we're going to be covering some opinion basics. We will be looking at two different ways of expressing opinions in Finnish. So we're going to be looking at the verb tykätä, especially a few other verbs as well, and how to use it, and mun mielestä, which means in my opinion, and a few other phrases as well. Aloitetaan verbistä tykätä ja verbistä pitää. So let's start with the verbs that mean to like, tykätä and pitää. And these verbs go together with the mistä form or the elative form. Mistä sä tykkäät? What do you like? Or what do you enjoy? Mä tykkään musiikista. I like music or I enjoy music. Mä tykkään pizzasta. I like pizza or I enjoy pizza. Pitää means exactly the same thing, but only when it's paired with the mistä form. So mistä sä pidät? Mä pidän musiikista. Mä pidän pizzasta. Tykätä, to like, can also go together with a verb. Mä tykkään opiskella. I like to study. Mä tykkään tavata kavereita. I like to meet friends. Mä tykkään käydä kuntosalilla. I like to go to the gym. And you'll notice that the verb there, opiskella, tavata, käydä, is in the dictionary form or the infinitive of the verb. With pitää, it's a little bit trickier. Mä pidän opiskelemisesta, mä pidän kavereiden tapaamisesta, mä pidän kuntosalilla käymisestä. So with pitää, we need something called a verbal noun, and we're not going to be talking about that today. Today we'll be focusing on the easier way, which is tykätä. So if you're a beginner, I recommend that you stick with tykätä for now, and then pitää will come later on. We can also, of course, love things, rakastaa, and rakastaa is what we call a partitive verb. It overwhelmingly goes together with the partitive case. So compare it with tykätä, which went with mistä. Now with rakastaa, we want the mitä or partitive form. Mä rakastan klassista musiikkia. I love classical music. So we have klassinen musiikki in the dictionary form, classical music, and then we need to put it in the partitive when we use it with rakastaa, klassista musiikkia. So the nen becomes sta, and with musiikki, it's a new loan word ending in I, so we just stick a at the end. We can, of course, also hate things, vihata, and that also goes together with the partitive case. Mä vihaan klassista musiikkia. Another way of expressing an opinion is mun mielestä or minusta. Both mean in my opinion. Mun mielestä tää kahvi on hyvää, or in the standard written Finnish version, minun mielestäni tämä kahvi on hyvää. So in my opinion, this coffee is good. And musta means exactly the same thing here. Musta tämä kahvi on hyvää. And the standard written version of this is minusta. Minusta tämä kahvi on hyvä. A final word about musta. You may recognize this word as if you've learned colors before. This also means black. So we have two meanings. We have the spoken Finnish musta, standard written minusta, in my opinion, and it's also black. Mulla on tänään musta paita päällä. I'm wearing a black t-shirt today. Joo. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos tosi paljon, kun olit mukana tänään. Ihanaa päivää.